Terve. Aluksi synnin tunnustus. Meni muutama päivä ilman treeniä. Olen pahoillani. Oma vika ja itse sitä kärsin. Mutta hei, tänään mä oon sitten koittanut vähän harjoitella improvisointia. Ja kun sitä aloittaa, niin kannattaa oikeasti rajata sitä sävelvalikoimaa ensin, ettei kaikkia 12 ota käyttöön. Aika kätevä on semmoinen kuin pentatonin asteikko. Siinä on 5 säveltä. 2, 3, 4, 5. Ja totta kai se jatkuu sitten ylös ja alaspäin, mutta ne samat sävelet. Ja se on siitä kiva, että aika monessa musiikityylissä niin sillä pärjää pitkälle, että ei tarvitse edes välittää soinnituksessa. Se jotenkin vaan niin kuin, sitten niin kuin lupsahtaa sinne, vaikka olisi eri sävel kuin soinnussa. Sitä mä oon tänään reenannut ja mä oon tehnyt semmoisen riffin, syntikkariffin, joka käyttää juuri näitä säveleitä. Noin, ja mä soitan sen kahdella kädellä, mä otan siihen vähän kvarttia alle, niin saadaan pikkusen sointua.